noihin Järvelle. Kello on sitten 1. Joo, tää matka kestää noin 4 tuntia. Joo. Meidän kisapäivä on huomenna. Meillä on sikä hyvä fiilis. Joo. Ja luottavainen fiilis. Kaikille sydämiin. Testivideo. Vitamin Well. Raparberi ja mansikka. Onks hyvältä? Hyvää. Tää on virkistävää ja kosteuttava. Mäkin maistan tällaista Vitamin Wellia. Tää on melanin makunen. En oo ikinä maistanut. Joo, hyvä. Ei oikein maistu kauheesti. Vaihtoja sitten kerrotaan jälkeen parempaa. Joo, niin vaihdetaan jotenko. Mä en tykkää oikein melonista. Ehkä vähän parempaa, mutta kyllä tääkin on hyvä. Eteenpäin me mennään, eteenpäin me mennään. Koko maailman ympäri, Afrikka, Aasia, Australia. Eli mä nyt maistan tällaista. Äiti oli ostanut tällaisen. Tää on joku pesto sandwich. Onks hyvä? Ei toi nyt näytä niin pahalta. No vähän kuivaa kyllä. Ihan vaka. Oiko en oo näin? Toi niin haukku ei. Joo, tää on kyllä aika kuivaa. Kaks näkkäriä päällekään. Me ollaan 20 minuutin päästä ABC:llä. Mennään syömään. Mulla ja Fannilla on kauhean vessähätä. Koska mä oon juonut tätä koko matkan. Järkky. Me ei uskalleta mennä tähän bussin vessaan. Bussipestot on aina niitäkin ällättäviä. Ai jaa. Mä pelottu, että me jään jumiin. Siis me ollaan nyt täällä Ylöjärven ABC:llä. Näin. Syömään tänne näin. Joo, käydään niinku kaupassa. Tuosta tulee ruokien esittely. Lämpimiä leipiä. Oi. Nyt ollaan syöty ja nyt me tultiin kauppaan. Me otetaan nyt täältä niin tällaisia irttareita, mitä me ei olla ikinä maistettu. Mä en ottanut yhtään uutta. Tehdään testi. Niin, sit me tehdään testivideo teille. Hyvä. Ostosten esittely. Joo. Aamuksi Vitamin Well, koska mä join mun toisen Vitamin Wellin jo. Sitten tämä. Proteiinijuoma. Ja testikarkki. Testi. Mä ostin karkki ja Vitamin Well. Miksi sä inisee näin pahaa? Mä pienenä halusin olla niinku emo. Mitä? Mitä Jenna? Mä luulin, että tää kuulee, jos toinen silmä ei näy tälle. Joo! Karkkien maistelu. Joo, eli tällainen. Joo. Joo. Oh my god, hyvä. Aika hyvä. Mä en yleensä tykkää tällaista. No niin. Punainen puoli oli parempi. Sininen on tosi outo. 3/5. 2/5. Finnin puristus. Laittakaa sormi siitä. Sille yksi sormi siitä, niin. Sitten menee sille. Ei tappaa. Pidä se mennä. Minä ja... Sun karkkeja aina näin. Ei, tää on hinnan sit maistu. No joo, se ei toimi. Tosi sitkeä. 2.5. Inga liittyy tähän. Joo. Kaikilla eri värit. Ehkä niinku 3/5. 1.5/5. Mäkin sanoin 1.5. Sitten oli tällainen kirpeä omena. Mä tein jo 3. Mä tein vähän ruokalta. 2/5. Ehkä 2, joo. Sitten tämmönen marmeladi. Toi maistuu jotain pausteella. Mulla on niin, Inka puristaa nyt pinnikarkin. Oh my god! Oh, tota mä tarkoitin! Mikään näistä karkeista ei ollut kovin hyvä. Mun mielestä se pinnikarkki oli tosi hyvä. Se oli cool. Joo, pinnikarkki oli ehkä paras. Ehkä joo. Dustin oli oikeesti tosi siisti ohjelma. Meni hyvin. Ja me saadaan hotellihuoneet ja kisapuut. Tää on niin cool. Yeah. Wow. Tervetuloa.
nimenomaan ensimmäisenä heti vessa, eli tärkein oikeastaan. Valo vähän heikko. Mut tää on ainakin hyvä. Mut tosi sulonen. Ja oikein laadukas vessa. Sitten tää on aivan ihanaa kuva, sieltä täällä on niinku materiaalia. Ja iso peili, eli iso plussa. Tässä voi ottaa kuvia. Todellakin, ja sitten tässä on tämmönen sänky. Tää on vähän tämmönen sairaalafeti mun. Sitten aivan ihana uskomaton sänky. Ja ihan sikaisa ikkuna. Tosi hyvä valo tulee. Sitten tää vielä. Ja jos halutaan olla aika ahkeria ja vähän tässä ilolla vaikka lukee kirjaa. Jotta tämmöksi kun kielellä. Kaakauta voidaan tehdä. Oh my god, tuolla on just se kolme. Oi. Joo. Ja kiitos. Saatiin kämppiksiä, koska me saatiin tällainen väliovi auki tässä. Ja täällä on nyt toinen huone ja tässä meidän huone. Mut nyt ollaan vaihdettu vaatteet ja kotiuduttu tänne. Niin kuin varmaan huomaa. Elikkä. Näytinköhän mä tän? En tiedä. Mut tuolla meidän kavereita. Tuolla. Oltiin menossa iltapalalle. Mutta se ei ollutkaan vielä iltapala. Joo, tunnin päästä vasta. Jep, nyt vaan hengataan. Ai niin jee, mennään vähän kiertämään juttuun. Tää on ainakin ihan superhieno paikka. Joo, tässä on tätä meidän hotellia. Se on OMG, tarko kaveri olka päistä ilone. Jee, se on kohdallinen. Meillä on täällä kasvunomia hetki. Ja mä tein myös tällaisen ponnerin. Ja tein sukkakihart. Elikkä tässä on nyt sit Helton aestetit. Tää on siellä kaunis. Pinnalla musta. Kaunis maski. Tää mitä edes voi. Tässä on vähän liian monta reikää. Me herättiin just. Joo, siis nyt on tosiaan kisaa, eli sunnuntai. On vähän aikainen herätys, koska meillä alkaa lämpää, tai siis me lähdetään lämpään 9:30. Niin. Oi, joo. Pelhun kurkku. Niin, nyt katsotaan mitä näistä. Linja avasi jo. Ja me ollaan kaikki kierrot lähtenyt. Linja on tuli ihan hyvä. Ehkä tuot ylhäät vähän liian tollaset, niin. Mutta toi menee kuitenkin ponnerille. Jotenkin näyttää hyvältä tällä hetkellä, kattokaa. Oo, oh, kyllä ihan. Mä en koittaa. Siis miksi täällä on näin heikkoja pöytiä? Niin, tää on katonnut 7 Ja eilen meillä oli vähän pieni kohtaus täällä, niin tää pöytä tosiaan lensi. Tässä on nyt kiharat. Siis toinen puoli. Ihan sikana. Ihan hyvä. Ai jästi, säästää aikaa ihan sikana. Kommentoikaa, jos haluatte tutoriaalin. Niin voi tehdä. Ensi kisois. Jes, mennään aamupalalle. Ja tehtiin hiukset jo. Oh, tässä näkyy vähän. Mennään rusittiin. Ei mulla. Kankka. Kampla. Kahvimaistelu. Mierumäen kahvi. Mä tykkään vaan kotona kahvista. Joten tää ei oo poikkeus. Kaakao. Niin kaaka. Hyvä. No niin, hyvä. Nyt me aletaan meikkaamaan. Joo, niin me aletaan kisapäivän juomat. Juomat. Täällä meikataan. Fleda on mintissä.
Joo, eli nyt me ollaan valmiit ja nyt me lähdetään kello puoli. Tulee lämpää. Joo, mennään nyt lämpään tästä. Joka Mikolla pakkailee vielä. Stunttikokeilu ja... Mitä mieltä olit pyrtsikiekasta? Voila! Wow. Täydellistä. Mitäs jojot on mieltä? Jännittää, mutta ollaan luottavaisia. Kyllä. Wow. Viime hetken napakorut. Kyllä. Mitäs täällä kuuluu? Hyvä. Vähän jännittää. Joo. Mitäs Mirella? Hyvä kuuluu. Odotan, että saadaan mennä matulle. Jep. Yeah. Niin mäkin. Mut se ei haittaa. Joo, ei haittaa. Se on nyt ohi. Muuten oli tosi siisti. Oli. Joo. Ja oli hauskaa. Oli kivaa. Ja se alkujuoksu oli ihan superkiva. Joo, oli ihan superkiva. Ja se biisikäli sinne. Joo. Mä en kuulu yhtään mitään. Hän oli silleen vitsi, kun oli hyvä biisi. Mä ajattelin, että mä elän leffaa siitä. Joo, oli kyllä oikeesti. Elettiin niin unelmaa. Oli. Ja meilläkin meni hit. Meni tosi hyvä. Hei Sami ja Meeri. Hei. Mitäs fiiliksiä? No, ihan hyvä. Vähän pettynyt. Ihan hyvä. Ootko rehellinen nyt? No, on sellainen pieni, että harmittaa, mutta muuten hyvin. Pettynytkö kylttiä? Ei noussut, miten mä olisin ihan matoa näin. Nouseeko kyltti? Niin, ei noussut. No hei, supereissa uusi yhdessä. Ensi kisoissa. Kyllä. Nyt mennään syömään. Meillä on tietyt sormat silleen ristiin. Mikä fiilis? Hyvä. Oli siisti ja vaikka oli pari virhettä, niin... Semmosta sattuu. Jep. Mä näytän siltä, että mä itken, mutta täällä on vaan niin jotenkin kylmä tuuli tulee silmiin. Me ollaan nyt täällä kisapaikalla, just käytiin syömässä ja mennään nyt katsomaan näitä myyntipisteitä. Ja sit otetaan vähän kuvia ja sellaista. Mennään katsoa kisoja tonne. Joo. Joo, mä oon saanut tsemppi pyykkipoikiin. Onks niinku millainen fiilis palkintojen jaosta? Ihan aika rento. Jep. Joo. Ei sillä jännitä vielä. Niin. Varmaan sit kun ollaan siinä esitetty fiilis. Siirrytään level 4 junioriin. Joo, sit rupee jännittää. Sit mennään noin. Kaikki työ on jo tehty, niin ei voi enää vaikuttaa. Mennään nyt
kilpailutuntojen jakoon. En tiedä paljon nää aikataulut on myöhässä. Ehkä joudutaan vielä hetken odotella. Joo. Hello! Mikä tää tulee nyt? Onks tää joku panoraamakuva vai mikä tää on? Ei, tää on ihan tavallinen kuva. Aa. Onks tää video vai kuva? Tää on video. Aa. Panoraamakuva. Aivan kiva tulee täällä nämä kuorit. Mehudisko pitää tossa näin. Ai missä? Mehudisko. Mehudisko. Ai. Tää on meidän juttu. Ai. Wicked. Ja haluatko kertoa jotain lisää tästä seuraavasta nähtävästä? No, me ollaan erillinen stunttiryhmä, Charge Brilliant. Okei, okay, eli tämä ex-stunttiryhmä kokoontuu uudelleen. Kattakaa, mitä saatte nyt tässä todistaa sen osaamista. Wow! Ensimmäinen sija menee joukkueelle Seinäjoki! Pokalia, mutta nyt on palkinnoja joko tänne. Meillä on Tanin kanssa edellisen kauden lisää. Kyllä. Ei kun sitä edellisen. No niin. Joo. Mulla jäi kotiin. Niin. Mutta saatiin kultapokaali. Uusi kokoelmaan. Yeah. Siinähän se on. Katsokaa miten iso. Nyt mennään takas bussille. Nelma seisoo. Basics palkintoja. Katsotteko se video? Asu. On checkillaan. Sinua kyllikki, kun ollaan tuulikaan. Nyt ollaan tosiaan mennyt syömään. Ja meidän ruokapaikalla on 2 tuntia. Parmi, koska on tosi kovaa. MP Foxin kisasuoritus. Foxin meni niin hyvin, mutta sitten se loppukuva oli surullinen. Joo, oli vähän harmillinen. Oli niin hit muuten. Näytti niin hyvältä oikeesti muuten. Just... Oli oikeesti niin hyvän näköistä. Näittekö Foxin? No joo, nähtiin. Eikö ollutkin hyvin? Oli ihan sika siisti. Nyt me mennään syömään Hesburgeriin. Mä menen tuolta enempää. Oh, tuossa on jaapeena. Kattokaa mun huulipunat. Oi nyt mun tekee meni tortilla, mutta mä otin 6 nuggettia. Joo, tää oli hyvää. Ei, toi näyttää niin mä ajattelin, että mun ei tee mieli tätä, mutta oli tästäkin. Eli me tosiaan kiellettiin kaikki energiaumat, eli nokotkin. On vähän tämmösiä vierotusoireita tässä. Läppä. Ei, kyllä oikeesti se on. Ei ole mitään. Ei tarvita oikeesti. Ei olla joutu koko viikkoon yhtään. Ei. Ikinä en ole maistanut. Ei ole ikinä maistanut. Muistatteko sen, kun Fanni maistaa eka kertaa energiajuomaa tähän? Niinpä. Tähän tulee klippi. Noniin. Tää on Fannin eka kerta, kun maistaa energiajuomaa ja nyt se on laillista. Oh my god! Noin. Siinä oli. Nyt fantasia. Ei kun toi ääni. Oh my god! Eli Foxi voitti. Joo. Yeah. Eli meidän valkku sai 2 kultaa. Niin, ja kultaa. Hyvää työtä, Salvis. Tiedä meidän toinen valkku. Sara. Kuuliks sä, että Foxi sai kultaa? Joo. Yeah. Fiiliksi tästä? Täydellistä. Täydellistä. Vahva, kiitos. Mahtavaa. Takaisin studio. Tulee ostoista ne esittelyyn. Mulla ja Kamilla on samat. Oi, ne tietysti mitään heistiä. Sitten on maailman hyviä.
Mä suosittelin tätä Miikille. Itse on maistanut vaan kerran. Niin kami. Suomassa on muuta. Sun elämä mullistuu. Tää on maistu vähän siltä Fazerin uudelta sukalevyltä. Meillä on mehudisko, se on OMG. Tartu kaverin olkapäistä kiinni ja me on OMG. Oikee käsi, vasen käsi, ylös taputa. Itketään kun siltä tuntuu. Oli kiva. Joo. Oli ihan sikakiva päivä. Niin. Nyt sleep. Nyt nukkumaan ja ensi viikolla jatketaan treenaamista. Heippa! Heippa!